Noin. Minun piti laittaa hiukset ojennukseen. Noin. Tuo on tuommoinen kiehkura tuomin päälailla. Olkoon. Niin, jatketaan vaan peliä. Tai siis, emme nyt ole vielä päästy edes alkuun. Mitäs me tehdään sitten? Eikö minun piti katsoa tuolta jotain? Se käski minun mennä menuun. Mitä täällä? Siis mitä? Se käski mennä menuun. Mitähän siinä luki äsken? Mä unohin jo. No whatever. Me ei ihan hirveästi päästä liikkumaan. Meidän pitää vissiin puhua tuon kanssa vielä. Tämä on oikeasti kaksulotteinen peli. Wow. You look at these statues with anguish, Nganga. Tales. When I was young, my mother would bring me here. We would admire these statues. And every time we passed through these crossroads, I would look at them. And one. Now you look at. No. Yhden kolongas help. Mitä minun pitää tehdä? Mihin minun pitää mennä? Okei, nyt minä pääsen liikkumaan. Ei se äsken mennyt tosta. Se ei myöskään aina tuohon kun me... Se ei oikeasti mennyt tästä äsken, se vaan jumitti tässä. Tästä me ei vaan osannut mennä. Okei, se tekee noin. Se jumppaa aika korkealle. Tää menee vaan vasemmalle tai oikealle. Kumpaan suuntaan me mennään? Mennään takalapella tänne. I do not say this to mock you, Zhao, but this is not easterly. I know what I'm doing. Okei, eli meidän pitäisi vissiin... Joo, meidän pitää mennä toiseen suuntaan, ei tuosta pääse edes. Hauska. Okei, se tekee tuommoisen voltin sitten, kun tupla hyppää. Okei, toi oli se power-hyökkäys. Mitä on? Kivuli. Niitä, tää on niinku, nää on niinku tieviittoja. Me ollaan menossa tuonne Ikakarambaan. Ikakaramba. Joo, hypin jo kovasti. Tää onko joku keijukainen? Tää näyttää oikeesti keijulta. Okei, mitä nyt? New Codex Entry. Open menu. Jos me open on menu. Ei vaan se käskee avata tosta toisesta näppäimestä. Se ei ole tää ohjaimen oma menunäppäin, vaan tää toinen. Siinä on mappi, me ollaan tuolla. Meidän pitää nyt mennä niinku tonne ja sit kiemurella tuot niinku tonne ylös varmaan. Mikäs toi oranssi merkki on? Mites mie RBLB? Journey, Act 1. Before the journey could truly begin, Zhao would have to prove himself to Kalunga, the god of death. Eli me ollaan nyt pruuvaamassa itseämme. Yritetään ainakin saada tämä pruuvi tehtyä ennen kuin me kyllästyn tähän peliin. Vaikka ainakaan toistaiseksi tämä ei ole läheskään niin ärsyttävä kuin se Star Wars-peli. Perfect Recharge. Okei, eli täällä on tämmösiä skillipuita. Taitopuita. Press X. No eihän tällä nyt ole mitään väliä, kun ei minulla ole tätä. Trinkettejä. Explore more of the world to find this trinketti. Equipped. No trinketti equipped. Eli täällä on se kodeksi. Zhao is a boy. Miten me muutettiin Zhaoksi?
Nyt jaksa lukea tuota aina, ettei voi teitä. Ei! Meni ihan väärään paikkaan. Zuberi. Tää oli se, jolla me aloitettiin. Eli ollaanko me niinku veljäksiä? Tää Zhao ja Zuberi on veljiä. No tässä sanotaan, että tämä on ainoastaan Zuberin äiti. Onpa tämä nyt monimutkaista. Okei, nyt me voin peruuttaa. Sitten meillä on tässä kohtaa. Niin tämä, toi oli ihan perustietoa ja nyt tämä on se kirja, joka me saatiin. Siellä. Eikö tämä selaa nyt vissiin näitä, en minä tiedä. Tämä näyttää vaan näitä samoja. Okei. Tuossa pystyy kelaamaan noita ja sitten, joo, selvä. Ei ollutkaan sen kummempaa. Mitä nyt piti tehdä? Mitä tässä nyt pitää tehdä? Eikö me menen tonne? Mieti kuin sinne. Pitikö me mennä tänne? Ei varmaan. Mä haluan katsoa, mitä täällä on. Ei tuosta pääse mihinkään. No. Et osaa tehdä tolleen. Tuossa noin reverse wall jump. Se menee tonne noin. Sitten me pitää mennä, tuosta pitää mennä läpi tonne. Tuosta vähän vauhtiin. Tuosta semmonen tuplahyppy ja sitten just josta pääs tosta. Ups. Menin ihan vahingossa tosta. Okei, eli tää on sitten loppujen lopuksi ihan tämmönen basic platformeri. Onks me vaan juosta tästä vai kuolleks me? Okei. Selma. Tää on se kodeksi juttu. Kodeksi on niinku semmonen tietokanta. Mitä? Land of Kenzera. Use the power of the masks to defeat them. The mask of the moon excels in both long range attacks and crowd control techniques. Tää kuulostaa hyvin poliisin juridiselta tekniseltä taktiselta termiltä. Press X to perform a lightsaber attack. No ehkä se Star Wars vielä vähän mielessä. Lopeta! Enemmän. Oliks tossa joku puolustus? Ottakaa nyt. Mitä? Mikä toi oli? Ai tuolla on joku mörkölli. Lopeta! Mä kuolin. Tää on niin kuin trendi, että tai ei se ole trendi, vaan se on semmoinen vakio juttu, että oottakaa. Mä kuolen kaikkien pelien tutoriaalissa jonkun 4-5 kertaa vähintään. Se johtuu ihan siitä, että kun ei ole se peli hallus, ne mekaniikat ja liikkumiset. Input. Switch mask, LB. Spirit attack. Mutta tässä ei ole niinku mitään parry eikä blokki. Koko ajan kun kuulen tuonne ulos, mitä tapahtuu. Okei, nyt me ollaan tässä. Okei, sinne ei pääse. Nyt mennään tonne.
Mistä me pääsen? Miten me pääsen tonne? Vai pitääks mun mennä tonne? Lopeta. Pystynkö me vaihtaa tossa? Jos me hyppää noin. Pystynkö me... No ei se heittää vaan voltin tossa paikallaan. Miten me pääsen tonne? Hit enemies with aimed light attacks. Pitääks minun killata toi enemmän täältä jostain? No miten se voi osua, kun me... Mitä minun piti niinku tehdä tässä? Okei, se ampuu nyt. LT on aim. Tämä meni heti kauhean vaikeaksi. Okei, se on vähän turhaa herkkä. Miten me niinku väistän noit sen hyökkäyksiä? Okei, tässä kohtaa mun menee hermo tähän peliin. Me päästiin yllättävän pitkälle. Ottakaas nyt vielä. Okei. Jos me nyt... Tosta ei tapahdu mitään. Oho, minä hyppäsin. Okei, se ampui tonne. Tää ei mä osaan... Oottakas. Voinko me tota... Eiku gameplay? Täällähän se oli. Eiku ei ollut. Controls. Kolmas kerta toden sanoo. Controller aiming sensitivity. Oho. Lopeta. Ei, mitä se... Okei, tää on paitsi hankalaa, myös tylsää ja ärsyttävää ja rasittavaa. No mitäs sitten? Mä tein, että se killautuu tuohon, kun miesken sä 5 kertaa. Onks tuolla ylhäällä sen HP? Yks kertaa vielä. Noin. No voi nyt. Paha heavy attacks. Tuli ylhäällä oikealla myös. No voitko nyt? Okei, se ampuu tolleen noin. You wield a powerful mask. I use the mask to channel my power. It is the mask of the moon. Baba taught me the ways. Graceful is the flow. A harmony soaked in virtuous intent. You should keep moving. Your proficiency intrigues me, but yet it does not make you immortal, Kijana. You are injured. You must heal. I am fine. A gazelle that limps will struggle to outrun the lion. Maybe you are right. Fine.
I will heal. Spirits, but never so unsettled. You now walk with the presence of death by your side, and these spirits linger here, not ready to let go. You do them a service by performing your duties and giving them peace, Nganga. Okay, tell a look at the others. Okei, eli täällä on kaikenlaisia jutskia. En huomannut, että tää on tutorials. Täällä oli vaan tää characters, joka me katsottiin aikaisemmin. Sitten täällä on kuvaukset näistä otuksista. Voitte katsoa stilleistä noin bodista ja stillata tosta ja okei, eli joo. Hiilasinko me jo? Eikö me hiilanna? Miten me sitten teen? Okei, eli me ei mennäkään tonne noin, missä se oli. Me jatketaan tänne päin. Ja se pidä sitä tosta enempää. Sinne menee tosta hyppäämällä, niin se päästään irti siitä. Jos mä nyt vaan... En voi. Tästä tulee kauheasti mieleen toi Unravel. Mitä hittoa tuolla nyt tapahtuu? Sitä on kyllä niin rauhaton paikka, että Jeesuksen takapuoli. Miten nyt tästä meidän? Ai me voin työntääkin sitä. Minä saatan, että me voisin työntää sen tuon toista. Voi Jeesuksen pylly. Nyt se jämähti tohon. Nyt on kutskene. Ah, a sealed gate. Ah. No matter. There must be a key nearby. Siilattu gate. Gate is locked. 0-1. Me tarvitaan yksi key. Missä on key? Päästäänkö tuonne ylös? Okei, me lähdetään etsimään täältä sitä avainta. I will show you the strength of the sun. Ne voi liikkua. XXX. Light attack combo. Oot sä nyt haluaa taas heavy attackin? A powerful mask, with no question a powerful history. The mask of the sun. Baba showed me that to wield it is to harness a most ferocious love. The fiery flames of noble intentions.
Your Baba taught you well. Not just a boy now, eh? Minäkin menetin minun babana, kun minä olin nuori. Only time will tell. Rip. The sun, the moon. I must embrace the dance. Min hiuksia kutittaa. Okei, minä nyt... Jaa, nyt se taas Steven Spokuksen. Press LB. To switch between the masks of the sun and the moon. This is the dance of the shaman. Use the mask's unique combat styles to adapt to each situation. Situation. Huomasitko kuinka ovelasti väistin sen? Ja nyt me ollaan tossa kohtaa. Eli okei, me käydään tuolla ylhäällä hakemassa kii ja sitten me jatketaan seuraavalle levelille tosta, missä on toi siilattu, oliko se keitti. Miks tää tota... En tiedä, saisi yrittää tuottaa tota. Energy. It is the spiritual property that resides in everyone and everything. Through your residence as a shaman, it can accentuate your inner power. When the time is right, use this energy. Adapt it to your will. Through Ulaji Zao, you can become stronger and faster than ever. Okay. Ulaji. The soul energy acquired from defeating enemies and breaking open Yulji crystals. Kyynärpää ylivenähti. Gain Yulji to earn shaman points. Shaman points can be spent to upgrade Zao's skills. Kauhean monimutkaista taas. Okei, okay, elikkä me pitää nyt varmaan... Onneks tää muistuttaa noista kontrolleista koko ajan? Tulee nyt tommonen. Ai! Missä minun HP on? Onks tuo alhaa? Missä niin nyt menee mitään? Pitääks minä mennä tänne toiselle puolelle? Pitääks minä sinne pääsen? Pitääks minä mennä tuolta alakautta? Ei me varmaan tonne päästä. Vai päästäänkään? Päästäänpäs. Haa, mennäntikin tänne. Noitten läpi. Sitten me dashataan tosta. Kattokaas nyt, kun me rupeen... The key! I cannot reach it! ...hallitsemaan tän pelin. Press A while on a wall. The wall jump. No, sen me ei huomannu. Ah, siellä on tommonen.
Ah niin, tosta ei päässyt tonne. Tää meni tosiaan vahingossa. Mitäs mie... Miks mie tonne? Huomattaa kuinka taitavasti mie tässä siihen yhtä aikaa hypyn kanssa. Kiloskut se nyt se. Nyt se. Se. Okei, eli sitä ei tarvitse edes ohjata tossa, vaan se automaattisesti... Okei, me tosi voittaa sen enemmän jo. Eli se automaattisesti niinku walljumppaa tonne vastakkaiselle puolelle. Hetkinen, nyt onkin vähän hankalampi. Mulla on tuolla ylhäällä. Okei, joo, me kierretään taas nyt sinne takapuolelle hakemaan se kii. Mikäs tämä nyt on? Okei, se oli tommonen. Minusta tuntuu, että me ihan vaan tiputtaudun tonne alas. No niinpä tietenkin. Ai! Missä kohtaa ne spoonaa? Ja tossa. Onks min spiritit lopussa, kun me en pysty hiilaamaan? Tuolla on nyt tommonen... Eikö minä pysty? Miten minä vaihan sen? Jos minä teen nyt näin. Mä haluan kokeilla tän. Okei, nyt minä pystyn. Tässä hyö. Se meni niin kauas. Ai! Just juoksin siihen. Nyt sieltä tulee... Niin minä sain tossa nyt semmoisen spiritin, kun me killasin tonne, niin pystyin yhden kerran hiilaamaan. No se tuli sieltä... Voinko minä nyt... Voi. Paitsi että se tuli jo siihen. Mitäkään minä pystyn hiilaamaan. Otetaan tätä nyt hopea tuolla. Miten noin? Jaa, ja niitä on... Täällä sitten lisää. Kuinka paljon näitä spoonautuu? Tota... Oh, ups. No niin. You move with fury, shaman. Fury and grace. The mask of the sun and the moon. Baba would say the sun and moon never oppose one another. They labor for the same purpose. The same purpose. Never hold one over the other. It is a balance. Kama uhai na kifo. Yep. Find the key. Okei, meillä on menossa tänne päin. Mä hukkasin itteni.
Me ollaan tuolla, eli me mennään nyt tosta alaspäin ja sitten vasemmalle ja sitten alaspäin. Eikö vasemmalle ja alas ja oikealle? Mistä me menen? Tästä. Miten me pääsen sinne? Okei, nyt tuli tenkkapoo. No nyt ne saa hiottua itteni. Mut miten me menen tosta? Eikö me menen tosta? Me pitää mennä tuolta ylhäältä ja varmaan tuolta oikealta sitten. Pääsenkö me takas tonne ylös? Eihän me pääse tonne oikealle ylös. Eikö sehän tule vaan tähän? No nyt on hiukan vaikeuksia hahmottaa tämän kartan mittakaavaa. Ja me ollaan nyt tässä. Meidän pitää mennä tästä alas. Miten me mennään alas? Se vaan kumartuu. Eiks me... Emme voi mennä samaa reittiäkään. Minunhan piti nimenomaan päästä tänne, tälle puolelle. Miten minä niin menen tästä? Voitko nyt rikkoa sen sillan tai jotain? Tästä meidän niin pitäisi nyt mennä alas. Mutta tota... S. Ei tuo vaan tuo. Ottakaa. Nyt taas tulla semmonen tenkkapoo, että me lopetan tämän pelin pelaamisen tähän. Ei gameplay vaan controls, ei kun input. Interact. Kun se ei näytä siinä semmoista interact-juttua. En tiedä, mitä minun pitää tehdä. Löin ilmaa. Tosta pitäisi mennä, mut. Tää ei kerro mitään, mitä pitäisi tehdä. Se lukee vain, että find the key. Okei. Okay. Ihan ok peli tähän saakka.